tulossa tässä jaksossa. Joo, mä oon täällä Resona Idol Festillä, tuolla on takana lavaa. Mähän tietenkin rikoin tätä sääntöä. Kotai Expo, me emme pyydä, me vaadimme. Snackia. Niin kuin mun äidillä on aina tapana sanoa. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. No mutta kas. Huomenta. En huomannutkaan teitä siinä. Vitsi. Tervetuloa tähän My Day kautta Kotai Expo videon pariin. Kello on vähän yli 7. Siellä on aika pimeätä ja vähän on vielä lunta maassa. Ja päiväsuunnitelma on seuraava. Ekana kuntosalille, sitten ystävän kanssa aamiaiselle. Sen jälkeen jossain vaiheessa siirtyminen Tampereelle. Siellä majoituspaikan etsintä ja illalla näen vielä yhtä ystävää. Eli aika paljon tuossa kaikkea jännää. Te pääsette, rakkaat katselijat, totta kai mukaan tähän kaikkeen. Ja mitäs muuta? No, mä tutustuin tähän tässä uusimpiin kuntoilutekniikoihin. Eli tää on vuodelta 1988 joulukuu. Muscle et Fitness. Mennään testaamaan tuonne kuntosalille, miten hyvin nämä tekniikat vielä toimii. Mä pistän tuohon timestampit alle, että siitä voi sitten kelailla, jos ei ihan koko videon katsominen nappaa. Mutta hei, kannattaa katsoa kaikki. Nähdään hetken päästä. Niin kuin näkyy, niin siellä on tosiaan vielä hieman pimeä ja lunta on hiukan maassa, mutta näillä mennään. Siinä odottaa muumijoulukalenteri joulukuun alkua. Nonni, erittäin onnistunut sali taas tänä aamulla.
kyllä Joe Weiderilla sillä on timanttisia vinkkejä että suosittelen. Seuraavaksi pikasuihkuja aamiaiselle. Se on muuten hauska, aina salilla tulee semmoinen fiilis, jos tiedätte sen Patrick Bateman Walks meemin. Mä en ole nähnyt kyllä sitä elokuvaa, mutta se, mistä toi Christian Bale kävelee jossain toimistossa ja sitten siihen on editoitu, että siinä on taustamusiikki, vaikka joku Caramel Dance tai vastaava, niin mulla on aika usein salilla sama fiilis, koska mulla on siellä semmonen tosi yrmy naama varmaan, mutta samalla mä oikeasti kuuntelen mun koronapeesta jotain hyvinkin söpöä hip-hoppia. Mutta joo, jatketaan tästä eteenpäin. Onks mun mikki päällä? Noniin. En mä tiedä. Onks siinä vihreä valo? On. Noniin, jes. Noniin, täällä ollaan syömässä aamiaista. Siinä on mun ystävä Johku. Tervehdys. Ja miten mä vaan ton. Tää on tämmönen, mikä tää on? Voitteen aine. Joo. Kebappa on toinkin, missä on aurajuustoa ja hardsportti. Otettiin jälkkäriksi vielä aurapipari pullapuoliksi. Sen verran härötuote, että Joo. saadaan päiväkäyntiin. Eiks tässä oli aika? Eiks tämmönen ole erittäin hyvä? Tässä on proteiini. Siinä on proteiini. Noniin, jes. Joo. No mitä? Välissä pakolliset mainokset. Tilatkaa Kindu YouTube-kanava. Se oli todella mukava aamiainen se. Nyt mä painan tässä töitä pari tuntia ja sitten lähden tuonne Tampereen suuntaan. Jees, kaikki on pakattu ja mä lähden nyt kohti Tamperetta bushiin. Saa vartoa nyt tätä kotiin sit kun mä oon pois, eikö siihen? Älkää huolehtiko, en mä aina sano noin kun mä lähden kotot. No niin, perillä ollaan. Bussimatka meni ihan hyvin. Mä paiskin töitä ja kuuntelin musiikkia, että siinä se. Ja mä löysin nyt tämän hotellihuoneen. Tämä on Hotelli Ville-niminen mesta. Vaikuttaa ihan hyvältä. Voin näyttää huoneen. Täällä on kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Sänky löytyy ja sitten tuolla on kylppäri ja on vielä ikkunakin, niin hei, ihan täydellinen huone. Mä lepään hetken ja sitten sen jälkeen lähden tonne Mansen yöhön, niin nähdään pian. Mä kääntyn.
Nyt pelottaa. Läksään kameraan mun. Ei, yes. Näytä se kameralle. Näytä se kameralle. Siis. Näytä se kameralle. Siis. That's so awesome. Ja nyt Ja se on se now you do the crying. No, mutta tiedätkö mikä tässä on parasta? No, tähän kuuluu toinenkin tyyppi. Se kuuluu My Melody. Joo. Joo. Tiedätkö mikä tässä on parasta? Okei, mä joudun pistämään nyt hetkeksi. Moi. Mä näytän kameraa, mitä mä ostin. Käy. Tuo ei varmaan mitenkään. Tää ei varmaan mitenkään tarkennu, mutta se on erittäin siisti. Noin. Nyt voit avata silmät. What the fuck are you? Oh my god. Kato Eli sitä. musta tulee siis ton No, näköinen. kato sitä taustaa. Kato sitä. Mieti. Mä voin piivata tän, mut mieti kun sä pistät ton naamalle ja sit niinku... Niin, come on, kato sitä. Niinku kato sitä. Hei. Mä oon oikeesti safarin kapsassa, jos mulla on Hello. Kello on nyt 12:30 yöllä. Oli tossa hieman haastava toi paluumatka. Siellä oli ollut joku Battle Beastin keikka ilmeisesti, niin käveltiin tuossa ystävän kanssa Late Gameista linja-autoasemalle. Se oli joku 20 minuuttia ehkä se kävely. Siellä odotettiin sitten seuraavat 20 minuuttia bussia, joka tuli täyteen ennen kuin mahduttiin sisään. Odotettiin 20 minuuttia seuraavaa bussia, joka oli täynnä eikä edes pysähtynyt. Ja odotettiin vartti seuraavaa bussia, jolla sitten päästiin eteenpäin. Mutta muuten lukuun ottamatta tätä pientä haastetta, niin ihan jees päivä. Ja no tosiaan luvannut täksi yöksi tänne jotain pakkasennätystä, että se oli vähän vielä mutta mä käyn nyt tuossa vielä lämpimässä suihkussa ja sitten nukkumaan ja huomenna Kota Expoon. Nähdään aamulla. Hyvää huomenta. Siellä on todella kaunis aamu. Ja tänään mennään Kota Expoa katsomaan. Tämä on nyt 3. kerta mun elämässäni, kun mä cosplayaan. Ensimmäinen kerta oli tämän vuoden toukokuussa Japanissa, Tokiossa, Akosta-nimisessä tapahtumassa. Ja toinen kerta oli Drakonissa Tampereella tuossa parisen kuukautta sitten. Kumpanakin kertana silloin mä olin
Saitama, One Punch Manin päähenkilö, joka on ihan mun lemppari. Se oli helppo valinta, että hän oli mun ensimmäinen cosplay-hahmo. Mä en tiedä, onko se oikein ilmaisu cosplay-hahmo, ehkä. Koska oma suosikki-animen päähenkilö, anime, mikä on varmasti aika tunnettu sekä Japanissa että Suomessa. Ja meillä on jotakin yhteistä Saitaman kanssa niin kuin fyysisesti. Mä en ole keksinyt, että mikä juttu se on. Se on varmaan se, että meillä on niin kuin yhtä suuret lihakset tai jotain. Mutta jotain samaa meissä on, niin se oli helppo valinta silloin, että cosplayaan Saitamaa. Mutta vaihtelu virkistää, joten tänään olen Hitman-pelisarjan Agent 47. Onkohan se suomeksi agentti 47? En tiedä. Mutta halusin siis jotakin niin kuin vaihtelua. Ehkä se on, tuntuu itsekin tavallaan tyhmää, että mä olin juuri Saitama ja nyt mä ajattelen, että se olisi jotenkin noloa olla kahdessa niin kuin peräkkäisessä tapahtumassa sama hahmo. Niin kuin who cares? Muistaako kukaan, niin kuin, että wow, toi oli viimeksi Saitama, se on taas Saitama. Ei. Ajattelisiko joku, että se olisi noloa tai jotain? Ei. Voi. Nämä on kaikki ilmeisesti pääsisään tämmöiset kritiikit. Mutta silti mä halusin nyt tehdä jotain uutta. Ja lisäksi sen Saitaman sen kanssa oli vähän teknisiä haasteita. Se puku on liian pieni mulla, joten sen kanssa ei ole kauhean mukava mennä. Ja mä oon ostanut aikanaan Amazonista varmaan joku 4 semmoista, jotta mä löytäisin oikean koon. Ja mä en ole vieläkään löytänyt oikeaa kokoa. Joten pientä taukoa nyt siitä ennen kuin tilaan 5. puvun ja toivon, että tämä on oikea. Mun mielestä aina cosplayissa siinä pitää aina olla jotain parannettavaa sun asussa. Vaikka ystävä sanoikin eilen, että aina pitää tähdä täydellisyyteen, niin joo, mun mielestä se on aina ihan ok. Että totta kai se on ok, jos sä et niin kuin kilpailullisesti cosplaya, mitä mä en todellakaan tee, niin se on aina ok. Niin kuin, että mun mielestä se on parempi asenne, että hei, mä jätän jotain parannettavaa ensi kertaan. Ja mä todellakin jätän jotain parannettavaa ensi kertaan, koska toi mun puku on enemmän sininen kuin musta. Agent 47:illähän se on tunnetusti musta. Että tämmönen pieni juttu, mutta ainakin mulla on mun omasta mielestäni hyvät propsit. Cosplayhan ei ole mulla mikään ykkösjuttu. Et se oli vaan sellainen juttu, että mitä halusin kokeilla. Ja no Tokiossa, kun mä cosplayasin ekaa kertaa, niin siellä oli semmoinen tosi kiva hetki. Että siellä oli tällainen ehkä 40-45 mies. Ja hän oli poikansa kanssa, poika oli ehkä 10 vuotta vanha, niin he oli siellä Akosta-tapahtumassa, niin kuin, eivät siis itse cosplayanneet, vaan olivat vaan siellä paikan päällä. Ja kun se isä näki mut, niin se osoitti mua ja oli, että Saitama, ihan innoissaan. Ja mä sitten varmaan jotain tyyliin moikkasin ja tää isä usutti poikansa yhteiskuvan mun kanssa. Ja se oli niin innoissaan se isä, että sehän on tavallaan mun mielestä vähän yleinen harhaluulo Suomessa ja ehkä muuallakin, että japanilaiset umartaisi jotenkin todella syvään, niin kuin tosi useasti. Mutta ainakaan Tokiossa näin ei ollut, että niin kuin varsinkin kaupoissa, niin siellä kumarretaan niin kuin semmoinen hyvin pieni kumaruus. Mutta tämä isä, niin se kumarsi muun niin syvään, niin kun hänen poikansa pääsi yhteiskuvaan. Ja se isä oli niin innoissaan. Sitten kun mä tein jonkun poseerauksen, niin tämä isä oli, että sukoi,
ja niin kuin arigato ja kaikkea. Mä rupesin melkein itkemään, koska se oli niin siistiä, että pystyi tuottamaan iloa toiselle henkilölle tällaisesti cosplayn kautta. Et se oli tosi kiva hetki, joten vaikka tämä cosplay ei olekaan mulle niin kuin mikään semmoinen ykkösjuttu, niin se on mun mielestä hienoa, että niin kuin ihmiset näkee kauheasti aikaa, rahaa ja vaivaa, jotta ne voi pukeutua ja olla hetken aikaa joku tietty hahmo, niin se on kuitenkin siistiä. Mutta joo, en mitään höppinöitä. Nyt lähdetään siis kohta kohti Kotae Expoa. Mä oon ollut tänä vuonna yhdessä toisessa Expossa. Mikä se oli? Se oli Osakassa varmaan joku Osaka Expo. Onko se joku maailmannäyttely? En mä muista. Tää on varmasti vähintään yhtä hyvä. Paitsi että täällä ei ole varmasti niin hienoa maskottia kuin Muaku. En ole varma, pitäisikö se lausua muuten Myök. Paras maskotti. En sano, että paras maskotti koskaan, mutta tosi sympaattinen kaveri. Mulla on itselläni 3 pointtia tähän päivään. No, Drakonin jälkeen vähän mietin, että mitä... No en sano, että mietin, että mitä voi tehdä paremmin, mutta Drakonista oppineena, niin mä mietin, että tämän päivän 3 pointtia. Pidä hauskaa. Totta kai. 2. Et vaan ihan rennosti ja flow mukana, noin poispäin. Ja pointti 3. Tämä on se, mikä Drakonista opittua. Niin uskalla kehua enemmän muita. Mua jäi Drakonissa se jotenkin niin kuin, vähän jäi semmoinen niin kuin fiilis siitä, että ei hitto. Että mä olisin halunnut pyytää, että saanko ottaa hänestä kuvan. Mä olisin halunnut pyytää, että saanko hänen kanssaan yhteiskuvan. Mä olisin halunnut kehua häntä, mä olisin halunnut kehua tuota, mutta mä en jotenkin uskaltanut. Mä olin liian ujo, joten mä nyt koitan tänään mä koitan parantaa tapani. Tänään mä koitan kehua enemmän ihmisiä, jos mä näen jotain kivaa. Näillä teeseillä kohti Kotae Expoa. Mä en tiedä mikä juttu tää oli. Nähdään pian. Ja yksi juttu, mä huomasin, että mä oon ujo puhumaan kameralle tuolla julkisissa paikoissa. Että mä en tiedä, pitäisikö mun teeskennellä, että mulla on joku videopuhelu jonkun kaverin kanssa ja mä näytän hänelle paikkoja tai jotain. Mutta se on helpompaa vaan se, että mä kuvaan ja sitten mä lisään niin kun ääntä jälkikäteen, koska mun mielestä se on vähän, mä kokisin, että se on vähän awkward, että mä kävelen puhelimen kanssa ja juttelen vaan siihen puhelimeen ja näin pois päin. En tiedä miksi, mutta pitemmittä. Miten se sanoo laskuminen pitemmittä puheitta? Joo, pitemmittä puheitta niin kohti Kotae Expoa. Miten se meni? Mä en tiedä, käyttääkö Agent 47 valkoisia sukkia, mutta hän käyttää nyt cosplayn kultainen sääntö. Pukeudu aina koko pukuusi ja katso, että onko se ok. Mä ehkä unohdin tsekata tämän ja no, nyt on valkoiset sukat sitten agentilla.
Joo, mä oon täällä Resona Idol Festillä, tuolla on takana lava, täällä on hyvä tunnelma. Odotetaan shown alkua. Idoleille kannustustaan voi näyttää valotikuilla, eli näillä kapistuksilla. Nyt on maksimit. Väri yleensä valitaan joko ryhmän tai osien, eli lempijäsenen värin mukaan.
Hyvää iltaa. Olikohan eilen kello 12:30, kun mä tein videon. Mä en muista oliko, mutta tällä hetkellä se on 12:30. Se oli Kota Expon ensimmäinen päivä. Ja sanotaanko niin, että päivä meni ihan eri tavalla kuin mä olin ajatellut. Mä ehkä paremmalla ajalla niin kerron siitä, mutta siinä kävi ihan niin, että en mä sano, että mä lopetin cosplayausta puolen tunnin jälkeen, mutta ainakin hyvin paljon kevensi sitä. Ja se päivän ohjelma oli ihan erilainen kuin mä olin ajatellut. Mutta pääasia oli se, että oli kivaa loppujen lopuksi. Mä menen nyt suihkun kautta nukkumaan ja huomenna Kota Expo Vlog osa 2. Mä kuvasin tänään ehkä jonkun minuutin materiaalia, niin mä kuvasin kans sieltä Resona Idolfestaa, niin joo. Ei mitään, huomiseen. Hyvää huomenta, nyt on sunnuntai-aamu. Mulla on tämmönen mestarin aamiainen Breakfast of the Champions täällä edessä. Mulla on täällä snackia. Se on pizza, snack, salami. Mulla on täällä kinkkujuusto pastajaa. Mulla on protein vanilla fudge. Mulla on Profile proteiinipirtoa, siis mä en ehkä ihan kaikkea tätä vedä. Isotoninen urheilujuoma, koska tää on urheilusuoritus, että käy näissä expoissa. Ja hyvin tällainen vlog kautta My Day uskottava ruoka. Starbucksin kahvi. Mä jäppään Expon tapahtumista myöhemmin, mutta mä nyt vedän tän aamiaisen ja menen sitten takaisin kohti Expoa. Ja tässä on mun päivän outfitti Expoon, että mä jätän cosplayaamisen tänään väliin. Nähdään pian. Voiko joku muuten selittää, että mä oon ollut niin kuin pari päivää täällä hotellilla ja mun huone näyttää tällä hetkellä niin kuin tyyliin täältä. Please, selittäkää miten tää on mahdollista.
Milloin kuvaa? Kuvaa jo. Joo. Tilatkaa Kingdo YouTube-kanavaa! Heipä hei. Kello ei ole nyt 1:30 yöllä. Selvää parannusta entiseen. Kello on 8:30. Olen siis ajoissa kotona, eli hotellilla. Tuossa meni suunnitelmat nyt vähän uusiksi. Rentoudun ja chillaan nyt tän illan täällä hotellilla. Aika jännää, miten väsynyt voi olla parin tommosen päivän jälkeen, kun on ollut jossain konissa. Vaikka ei siellä niinku tavallaan tee mitään, mutta kuitenkin outoa. No mutta mä selitän Kota Exposta myöhemmin. Tai sitten, joo, todennäköisesti mä selitän siitä myöhemmin tässä videossa, tai sitten mä nauhoitan ne selitykset tähän. Katsotaan miten käy. Anyway, nähdään huomenna. Huomisen ohjelma. Who knows? No mutta pushiin. Täälläkö sä oot vartioinut veitsen kanssa? Voi hitsi. Hyvä tyttö. Älkää huolehtako, en mä joka kerta sano noin, kun mä tuun kotiin. Löysin sulle pushiin uuden ystävän. Heipä hei. Nyt on 20. päivä joulukuuta, eli Kota Exposta on melkein kuukausi aikaa. Mulla on vähän kestänyt, että mä pääsin takaisin tämän videon tekemisen pariin, mutta täällä ollaan. Ja kerrotaan nyt sitten, että mitä siellä oikein tapahtui, koska videomateriaalia ei niin kauheasti tullutkaan. Ensinnäkin lauantai. Lauantaina mä menin pelipaikoille ja sitten vaihdoin tietty mun cosplay-pukuni eli Hitmanin päälle. Ja lähdin sitten vähän kiertelemään ja kaartelemaan ympäriinsä. Mä kuitenkin huomasin todella aikaisin, että tää homma ei oikein mennyt niin hyvin kuin mä ajattelin. Toisin sanoen se mun cosplay-puku, niin se ei ollut niin onnistunut kuin mä ajattelin. Tiedättekö te, mikä on cosplayauksen kultainen sääntö? En minäkään, koska mä keksin tämän vasta itse. Mutta jos cosplayauksessa on joku kultainen sääntö, niin mä kuvittelen, että se on se, että kokeile aina pukuasi ennen kuin meet kossaamaan sen kanssa. Eli niin kuin pistä se päälle ja kävele sen kanssa ja istu sen kanssa ja pidä se päällä, sä vietät aikaa sen kanssa. Ja mähän tietenkin rikoin tätä sääntöä. Mä huomasin, mä olin ehkä puoli tuntia pitänyt sitten tätä mun pukua päällä, kun mä huomasin, että mä en viihtynyt siinä. Minkä takia? No, mut
kyllä tunnistettiin, eli ainakin 2 ihmistä sanoi tuon koniviikonlopun aikana, että hei, sä olet se ja se siitä ja siitä, mikä on aina voitto, koska niin kun, jos kukaan ei tiedä, että kuka sä olet tai mitä niin kuin hahmoa sä cosplayat, niin sehän olisi vähän niin kuin, se tuntuisi katastrofilta, vaikka se sitä oikeasti olisikaan. Mutta mulla oli ongelmia pikemminkin sen viihtyvyyden kanssa. Eli mä en ollut sovittanut tarpeeksi hyvin sitä, ja mä en ole niin kuin, pitänyt sitä päällä niin tarpeeksi ajallisesti. Mä huomasin siinä ehkä puolen tunnin jälkeen, että kun siinä mun puvussa oli sellaiset nahkahanskat, niin yllätys, kuka olisikaan kuvitellut, että semmoisissa nahkahanskoissa tulee meinaan ihan saamari kuuma tommosissa sisätiloissa. Ei tullut mieleenkään, mutta näin kävi. Mä myös huomasin, että ne kengät ei ollut ehkä ihan kaikista mukavimmat. Ja mä huomasin, että sen salkun raahaaminen ympäriinsä oli kanssa vähän ärsyttävää. Niinpä mä sitten tulin siihen lopputulokseen, siis sen jälkeen kun mä olin tosiaan ollut vaan puolisen tuntia siellä paikan päällä, että nyt mä en tehnyt tietoista päätöstä, että nyt loppuu cosplayaus, mutta mä huomasin, että siinä oli 10 minuutin päästä, siinä oli alkamassa 2 mahdollista tapahtumaa. Siinä oli alkamassa tämä speed meeting, mistä mä ehkä mainitsin aikaisemmin, eli tämä kaverin etsimistapahtuminen. Ja siellä oli alkamassa myös toinen tapahtuma, eli tämmöinen historiallisten tanssien harjoitukset. Se oli myös semmoinen, että mä olin vähän miettinyt, että voisi olla mielenkiintoinen. Mutta mä tiesin, että kumpaa tahansa mä näistä osallistuisin, niin mä en tykkäisi olla siinä niissä nahkahanskoissa ja näin poispäin. Joten mä tein päätöksen hyvin pikaisesti ja kävin heittämään narikkaan nahkahanskat, salkun ynnä muun tommosen. Sen jälkeen mun piti tehdä päätös, että kumpaan tapahtumaan mä osallistuisin. Mutta sekin päätös oli aika helppo. Mulla oli ehkä vähän semmoinen, niin kun, en mä tiedä, en ärkätynyt eikä pettynyt, mutta joku vähän semmoinen huono fiilis siitä, että se cosplayaus oli nyt vähän epäonnistunut. Ja mä mietin, että se speed meeting tapahtuma olisi semmoinen, että jos sä menet niin kun tekee uusia kavereita, niin se olisi kuitenkin parempi, jos sä menisit semmoisen niin, että sulla on positiivinen asenne ja avoin mieli ja niin poispäin. Ja mun fiilis ei ollut kaikista positiivisin juuri sillä hetkellä. Joten mä päätin, että mä menen vanhojen tanssien harjoituksiin. Mä voitan pistää jotain linkkiä tonne descriptioniin, että millainen se oli, koska mä tiedän, että jossain muissakin koneissa on ollut tämmöisiä. Joten enköhän mä jonkun hyvän videon löydän, josta näette, että millaista se on. Mutta se oli tosiaan semmoinen, että siinä treenattiin tämmöisiä vanhoja historiallisia tansseja. Niitä treenattiin ja sen jälkeen ne tanssittiin ja tätä toistettiin sitten. Ja se oli kyllä yllättävän mukavaa hommaa. Se oli enemmän mun mukavuusalueella tällä entisenä, mutta kuitenkin vuoden on tullut vedettyä lavatansseja, niin se tuntui mukavalta puuhalta se. Sen jälkeen kun se loppui, se treeni, niin mä kävin nopeasti syömässä ja menin uudestaan seuraavaan tämmöiseen harjoitustuokioon. Eli lauantai meni aika pitkälti historiallisia tanssia tanssiessa. Illalla oli tosiaan toi Resona Idolfesta, mä puhun siitä hetken päästä. Ja sitten illalla oli, silloin oli myös noi iltapileet, mutta mä livahdin sieltä pois aika nopeasti. Sorry friendit, koska mä päätin, että mä osallistun, koska näihin historiallisiin tansseihin liittyen oli myös tanssiaiset. Joten mä menin sinne sitten testaamaan, että miten hyvin meni opit perille. Ja siellä oli ihan hauskaa. Mä olin siellä jonkun aikaa
ja sitten mitä viimeisellä bussilla takaisin hotellille. Sunnuntaina puolestaan, no päivä alkoi taas tanssimisella, mutta vähän erilaisella tanssimisella. Eli tosiaan siellä oli tämä para-para-tanssijuttu, ja se oli haastavampaa kuin historialliset tanssit, mutta mä sain sieltä tunnin jälkeen mä sain erittäin hyviä vinkkejä niiltä opettajilta, joten mä oon lähempänä sitä Center Stage Sky Anthemin siitä tanssikoverin tekemistä. Ehkä vielä joku päivä. Sen jälkeen, kun mä olin ollut para-para-tunnilla, mä kävin vähän kiertelemään. Siinä oli ehkä vähän tylsää, mutta onneksi mä törmäsin sitten taas kavereihin. Ja hengattiin siinä sitten yhdessä ja käytiin sitten vielä konien jälkeen siinä konien, no Expon, whatever, jälkeen syömässä. Että näin. Siitä Resona Idol-festasta. No joo. Resona Idol-festasta, niin mä viihdyin ehkä siellä Draconin idolitapahtumassa vähän paremmin. Mä luulen, että syy oli siinä, että Resona Idol-festassa mä en tuntenut yhtään kappaletta. No mä olin vähän ehtinyt tutustua niihin Wuffelin Utagen kappaleisiin, mutta siellä oli aika paljon musiikkia anime-sarjoista. Ja en mä tiedä, mun juttu on ehkä kuitenkin enemmän tommoset Japanin underground-idolit, että niiden musiikki on ehkä enemmän mun makuuni. Mutta siis mä en tarkoita, että siellä olisi ollut huono esiintyjiä tai että mä en olisi tykännyt sieltä. Mun on itse asiassa pakko nostaa sieltä pari idolia esille. Ensinnäkin siellä oli siis tosi siistejä esityksiä, siellä oli tosi lahjakkaita uusia idoleita. Mun mielestä, jos Wuffeli-Puffelia ei lasketa mukaan, koska mä haluan, että olisi tavallaan objektiivinen, whatever, niin mun mielestä oli tosi siisti esitys, oli tää apua. Unohdinko mä niiden nimet? Soraya. Mikä ne oli? Apua, mä unohdin nimet. No, mä muokkaan ne johonkin tekstiksi tohon, niin jotka laulaa babymetallia, ja mä en ollut... Okei, mä tiedän, että sen niminen idoliryhmä kuin Baby Metal on olemassa, mutta en ole kuunnellut heidän musiikkia, koska liian mainstreamia tämmöiselle hipsterille. Ei. Mutta siinä oli kyllä tosi hyvä biisi ja hyviä oli yleisö mukana tässä Sora-jutussa. Eli se oli musiikillisesti, se oli mistä mä eniten ehkä tykkäsin. Ja esteettisesti, aesthetical, miten se meniskään, niin mun mielestä se Prismatic Monochrome, mä en ole varma, että onko mä nähnyt sen ryhmän aiemmin. Mä en muista, onko se Draconissa. No, joka tapauksessa mä tykkään kyllä heidän tuosta niin kuin pukeutumisestaan todella paljon. Että niin kuin, mä juttelin itse asiassa sen tapahtuman jälkeen yhden idolin kanssa siitä ryhmästä, en muista kenen. Ja hän sanoi, että se ei varsinaisesti olisi mitään tiettyä tyyliä se heidän pukeutumisensa, vaan että se olisi niin kuin, ainakin hänen kohdallaan niin, että hän on nähnyt jotain kivaa ja lisännyt sen asuunsa ja nähnyt jotain muuta kivaa ja lisännyt sen asuunsa. Että siinä on kyllä tosi siisti tyyli, että niin kuin, pakko vaan ihailla, miten niin kuin, tavallaan silmään miellyttävää voi tuollainen tyyli olla, vaikka mä en ole semmoinen, että mä välittäisin kauheasti mistään muodista tai vastaavasta, mutta kuitenkin mun mielestä tosi siistin näköistä. Ainoa, mikä Resona Idol-festassa oli huonoa, oli tosiaan se, että siellä istuttiin tuoleilla, eli huhut piti paikkansa. Hohoja. No, ei voi mitään. Ehkä tässä on jotkut paloturvallisuusmääräykset tai mitkä lienee.
en tiedä. Joo. Yleisesti ottaen Kotae Exposta, se on vapaaehtoisvoimin järjestetty tapahtuma, mun tiedäkseni. Joten mä en halua liikaa sitä kritisoida, vaikka mä kuulinkin, että järjestelyissä oli ollut jotakin ehkä haasteita. Mun mielestä ihan hyvä tapahtuma. Mä tykkäsin ehkä itse Drakonista enemmän. Ainoa juttu on tosiaan se, että Kotae Expo, me emme pyydä, me vaadimme. Heittäkää hemmettiin ne tuolit, kun on joku idolitapahtuma, ja antakaa ihmisten liikkua ja miksata ja tehdä mitä haluaa ilman tuoleja. Kiitos. Palatakseni vielä tuohon cosplayaukseen, niin mä joutuin nyt vähän miettimään, että mikä on mun tulevaisuus cosplayauksen kanssa. Ensimmäisenä, silloin lauantaina mä tosiaan cosplayasin, mutta mä en tykännyt tästä mun uudesta cosplayauksestani, joten sunnuntaina mä lopetin itse asiassa cosplayauksen kokonaan ja mä menin vaan semmoisella, miten mä normaalisti tyyliin pukeutuisin, paitsi että totta kai mulla oli Kuromi mukana, koska Kuromi on paras. Mä luulen, että tulevaisuudessa niin joko mä haluaisin vetää jonkun täysin over the top cosplayauksen, että olisi joku niin siisti juttu, mutta semmoisen tekeminen tai ostaminen tai whatever, niin se olisi varmaan aika vaativaa. Joten no se on yksi vaihtoehto. Toinen vaihtoehto on se, että mä palaan cosplayaamaan takaisin Saitamaa. Toisaalta mun pitäisi ehkä ostaa tai tilata taas joku 5. asu, että mä löytäisin oikein kokoisen Saitaman. Mutta Saitaman hahmosta mä tykkään niin paljon, että se voisi olla enemmän se mun juttu. Kolmas vaihtoehto on se, että mä en cosplaya tämmöisiin tapahtumiin lainkaan, vaan menen sinne vaan omana ittenäni ja voihan mun se Kuromi totta kai aina olla mukana. Mun mielestä sekin on ehkä ihan ok vaihtoehto. No, aika näyttää. Onneksi ei ole pitkään aikaan tulossa mitään konia, niin ei tarvitse tämmöistä miettiä. Joo. Mä sanoisin, että positiivisia juttuja tässä viikonlopussa on ollut muutama. Yksi on se, että mä tajusin, ja että mulla oli pokkaa opettaa se cosplayaaminen, kun mä huomasin, että mä en itse nauti siitä. Se vaati, mä tein sen päätöksen ehkä vähän semmoinen alitajuntaisesti, mä vaan mietin, että nyt mä vien niin kuin nämä, tiedätkö, salkun ja muun pois ja katsotaan myöhemmin, mutta kyllä mä tavallaan jo silloin ehkä vähän tiesin, että mä en tulisi jatkamaan sitä cosplayausta, että kyllähän mulla oli niin kuin se puku ja solmi ja whatever, eli tavallaan olin Hitman, mutta semmoinen vähän pienemmässä muodossa. Mutta mä oon tyytyväinen siihen, että mulla oli pokkaa tehdä se päätös, eikä se, että mä olisin pitänyt niitä hanskoja ja mennyt sen salkunkaan ja kärvistellyt koko päivää, vaan sen takia, että mun pitää näyttää mahdollisimman paljon jotain tietyltä tyypiltä. Mä oon tyytyväinen siis siihen, että niin kun mulla oli pokkaa tehdä se päätös. Ehkä tää on vähän hassu olla tämmöisestä niin kuin näin pienestä asiasta niin kuin tyytyväinen, mutta kuka se kissan hännän nostaisi, jollei kissa itse. Toinen asia, mistä mä oon myöskin positiivisella mielellä, on se, että mä uskalsin kehua enemmän ihmisiä ja uskalsin myös pyytää sitä, että saanko ottaa kuvan, jos näin jonkun, joka oli pukeutunut tosi siististi. Että olisin voinut vielä enemmän tehdä tätä, mutta olen silti tyytyväinen, että nyt mulla oli
enemmän pokkaa sanoa sitä, jos mä näin jonkun ja mä mietin, että hei hitsi, toi on siistiä, että tosta olisi niin kuin kiva ottaa kuvaa, niin on silti tyytyväinen siitä, että niin kuin paremmin nyt Kotai Expossa kuin silloin viimeksi Dragonissa, niin uskalsin vaan kysyä ihmisiltä ja uskalsin kehua ihmisiä. Mä voisin sanoa yhteenvetona tämmöisistä My Day- ja Vlog-videoista, niin mä huomasin, että nämä ei ole mun juttu omalla tavallaan. Eli toi Vlog-video-kuvaus, mulla ei vaan ollut pokkaa siihen, että mä olisin niinku puhelimella niinku, kuvannut itseäni tuommoisessa tapahtumassa ja puhunut sillä puhelimella. Tai sitten, että mä olisin kuvannut siellä kauheasti jotain juttuja ja selittänyt puhelimella. Mun mielestä siinä se on jotenkin niin kuin, en mä sano, että se on TNS, mutta se jotenkin ehkä sopii mun persoonaan. Totta kai, jos mun nyt oikeasti, en mä sano, että olisi oikeasti pakko, mutta jos mä haluaisin, niin kyllä mä voisin pakottaa ehkä itseäni siihen, että mä tekisin semmoisen vlogin, että mä koko ajan kuvaisin jotakin ja sitten niin kuin puhuisin sillä puhelimella, mutta se ei ehkä tunnu vaan oikeasti semmoiselta omalta jutulta. My Day-videosta musta tuntuu tosi jotenkin teennäiseltä välillä tämän videon teko. Tähän alun perin lähti tavallaan semmoisesta niin kuin, en mä tiedä, parodiasta tai vitsistä tai paradoksista. että mä mietin, että hei, mun YouTube-kanavalla on yli 10 katsojaa, että teenpä My Day-videon. Niin kun, en nyt sano ketä kiinnostaa, mutta se oli tavallaan mulle itsellä semmoinen vitsi. Ja niin. Mutta mä huomasin, että mä tykkään enemmän semmoisesta käsikirjoitetusta sisällöstä tai sellaista, että mä pystyn kauheasti miettimään, että niin kuin, mitä mä sanon, enkä vaan sitten tämmöisestä, että kuvaan jotakin hoopaa. Joten mä en ehkä tulevaisuudessa näe, että mä tekisin kauheasti tämmöisiä videoita. Totta kai mä voisin tehdä jonkun semmoisen oikean parodian, että mä pyytäisin jonkun ChatGPT:n tai tekoälyn, että hei, mitä on tämmöisiä My Day-videoiden kliseitä, ja voisin tehdä semmoisen videon, mutta se olisi sitten aihe erikseen. Mutta kyllä tämä oli vähän semmoista, että koko ajan piti olla kuvaamassa jotakin, niin kyllä se tuntui jotenkin vähän semmoitti. Ei siinä pystynyt niin hyvin nauttimaan siitä itse paikallaolosta. Ja mä menin niin kuin alle viikon päästä tuosta Kotai Exposta uudestaan Tampereelle. Ja mä huomasin, että mulla oli paljon niin kuin parempi fiilis vaan hengata kavereiden kanssa, kun ei tarvinnut kuvata mitään. Joten en usko, että tämmöisiä videoita tulee paljon jatkossa. Joo, jos olet jaksanut tänne asti katsoa, niin kuten aina, suuret kiitokset. Mulla ei ole varmaan tähän mitään lisättävää. Nähdään taas ensi videon parissa. Mun piti kehittää tähän loppuun joku semmoinen siisti juttu, niin kuin Hidolella aina kun ne lopettaa esityksen, niin sitten niillä on aina se joku, se menisi varmaan jotenkin tämmöinen, että Mikko deskaa, arigato gozaimashita. Joku tommonen. Joo, ei mitään. Shintero.